kuulemma siis, siis se on kuulemma, että Wall of Flashissa on bugi, että multiplayerissa, että se joskus teleporttaa sen toisen pelaajan kauas, ja sä oon vaan dragäännyt, ja sä et voi tehdä yhtään mitään. Eikö se toi wormhole, niin... Oh. Kun... Mä dragäännyin vaan siinä niin kuin joku... RIP. 20 sekuntia. RIP. Boss Rush on yleensä ollut vähän laginen. Mä uskon, että se on vaan sit multiplayer-juttu, koska se on yleensä, että Boss Rush on playthroughs vähän laginen. Se on joko, että se on vaan Boss Rush tai se on nää endgame-aseet tyyli. Oh, mitä? Ah, Jari, ei se spawnannu yhdellä kädellä, sä taisit vaan paskoina, kun sä one-shottaat sen kädet. Mä en estänyt ampua sitä sinne, kun... Wait, kuoliks Golem? Yes. Damn, bro. Tumura sama on oikeesti tyhmä ase, ja mä rakastan sitä sen takia. Et sä tei hätä, aivan balanssattua se. Aika hiilasta, kun tässä nyt tämä on tuon suora minua. Au. Au, Aureus pavnas pitkällä. Miks sä oot niin nopee? Mitä helee? Ai, mä tiedän se, että mun tietääkseni 100% kritti ei silti taida olla 100% oikeesti, se olisi skämmi. En mä usko, ei mun kaikki iskut sellaistikään krittää. Ei, se on Terrares, mä muistankin, että se on vähän outo asia, että 100% kritti ei oo oikeesti. Sama on siinäkin, että jos sulla on 100% että sä tuhlaisi ammuksia, niin sä silti tuhlaat ammuksia. Oh, Wall of Flash. Okei, nyt sä teleporttasit oikein. Sit Riikaalle. Wall of Flash kyllä kunnolla skämmäs meidät, vittu. Se tunne kuin perus Skeletroni on kestävämpi kuin vittu Prime. How? Wait, hands left 7? Miten siellä on 7 kättä? Ai vittu, sen sähkö vieläkin one-shottas mut. Toi, tämä on
en oikeesti kateellinen siihen, että sä saat heiluttaa Murasamaa ja mä en. Keimulo adrenaliini. Lantero spamnas pitkälle. Sillä menee hetkää, että se on täällä. Ja se tulee. Ilmasta hiosta alkaa, ei saa palettaa. Sheesh! Tiedätkö sä muuten mikä olisi cool, jos nää boss rush viholliset droppais niitten bossin väkejä? Ceaseless voidi paskoo sua täällä. Näin siinä on muutenkaan ihmettä, mutta vähemmällä mä oon täällä vähän aggressiivimpaa meillä. Oh. Oh, cry, Jogen. Mä, vittu se mun perässä oli? Mä ammukset blendaa vähän kun ne on punaisia kanssa. Okei, mulla on adrenaliini. Adrenaliini vähän pisti turppa. Se on hyvä kun Cygnus lensi suorassa linjassa, niin mä vaan osuin kaikki ammukset. Alsoa, mä tykkään siitä, että Ravager on muuten saanut buffein, mutta sen pilarit ei. Sen pilarit menee niinku instana rikki. Nice, mulla on taas adrenaliini. Oh, tähän on vaikee tähdätä. Okei, no nyt mun on helpompi tähdätä adrenaliini. Kiitos Jari. Strateginen kuolema. Vähän Oh, oliks se siinä? Yes. Damn bro. Mun lordin tai kuolema-animaatio on hyvä, että tässä menee hyvä aika. Plaguebringer Goliath. No. Kokeilin katsoa, jos mä olisin muistanut se order. Come on, kuole bossi. Mä yritän säästää mun adrenaliinia toiseen bossiin. Jos
varmaan pitää käyttää se tohon, se kesti yllättävän pitkään, se on varmaan vorti käyttää jopa. Ei vittu polttari, jee, polttari on Enrage-versioni. Go adrenaliini. Tää on inhoittavaa, kun mun pitää koko ajan painaa mun... Oh, okei, okay, se suli. Heippa. Ai mean, mä käytin adrenaliini, mut... Jeez. Oh! Ai yes, Twins musiikki, let's fucking go. Oo, oh, mä otin jonkun ohilaukaukseen, vaikka. Katsotaan jättää Supreme-asetta teille vastaan. Ennen voi oikeampi tähdätä toi jo kuin Supreme. Au! Yhtäkkiä tuli muhu. Kehno katastrofi poistu pelistä. Au! Chonker. Nice. Oh no. Au, se vitun... Mä en näe noita ammuksia. Yeah. Old Dukes menee nyt kyllä hetki aika. No siihen on vaikea saada lyödä tuen murasamalla. Niin. I mean, mä itse suosittelisin sitä Paladin Hammeria Old Dukea vastaan. Siinä on isompi range. Vitun predictau! Vitun boomer, mä en osaa sitä vastaan mennä. Mä luulen, että mä oon ovella ja että mä väistin sen isku. Nää, se prediktaa mun väistö.
pitäis olla adrenaliini seuraavana, bossi. Jos mä en tässä nyt menetä jostain syystä. Niin. Oh! Pitää valmistaa tuo Supremeilta jälkeen. Jii. Alla se on painan B-buffeille tässä kohtaa, jos sulla on kulunut tietyt buffit. Au, mä en vittu en nähny sitä, mitä isku se tekee. Mä odotin tähtiä. Oh, onko se biimi vai miksi on paikalla? Niin, se on biimi ylös. Okei. Okay. Adrenaliini! Oh, spear. Oh. Oh fuck, it's super. Come on, landa, landa, landa. Okei, okay, mä pääsen hyvään paikkaan. Se heti vaihto feissiä. Oh, mappi vaihto! Mä en vittu voi käyttää tota mappia tässä battlessa. Ei vittu, mä en nähny yhtään mitään. Sä koko ajan nyt vaihtelet feissiä. Ai... Ai vitsi, se pyörähti mua päin. Okei, kuut. Oh no! Oh. Mistä vitun rauista mä meen? Mä oon jumala pelaaja. Ai jaa, mä vihdoin jo tihiti. Oh, sä oot kuollu. Yes. Okei. Okay. Sit tää menee mielenkiintoiseksi. Ei oo sydämät jostaisin. Ai min mä nouhittaan sitä täällä. Ne on niin lovella. Okei, okay, sydämet on pois kai. Mä nouhittasin ton koko ajan. Otetaanko me... Oh, mä ajattelin, että me voidaan ottaa adrenaliini. Oh well.
Ai jes, mä nouhittasin yhden osion siitä bossista. Okei, no hyvä, että se bossi aggroo sua heti, eikä mua. Okei, facein vaihdos. Mulla on adrenaliinisi, kun siihen voi tehdä damagea. Sit vaan odotetaan sitä hetkeä. Okei, mä oon tulos. Okei, adrenaliini, go! Ei kun niin, sillä on vitun näkymättömyysvaiheita, fuck. Mä kusen jopa suomeksi vittu invincible ja invincibility. Näkymätön ja kuolema. Kuinka sä suomeksi kuset sen? Okei, mä kokeilen säästää mun adrenaliini. Nice. Kuolit sä just ja just? Yes. Okei, yeah. No mulla on adrenaliini dogi. Wow, se ei tiennyt kumpaa tulla, kun sä spannasit. Jesus, mä kattoinkin, että mitä vittua se tulee muu. Okei, se teleporttaa tää. Toli nopea väiste, holy fuck. Oh, se tulee tekemään nopeen kierroksen. Nice. I mean, tää boss rush on niin...